Tervetuloa taas Venemestari TV-pariin. Syksy alkaa olla jo pitkällä, eletään lokakuun loppuun, mutta vielä on veneitä koeajattavana. Tänään meillä on vuorossa Askelandien C75 Center Cabin. Tämä C75CC kuuluu niin sanottuneen etuhytillisten ohjaushyttiveneiden luokkaan, eli pilot house -veneiden luokkaan. Konseptille ominaista on, että meillä on iso tilava avotila täällä perässä ja myös iso suojansa ohjaushytti sitten, mihin mahtuu sisälle matkustaa huonommallakin säännöllä. Tutustutaan vähän tähän avotilaan yksityiskohtiin. Askelandienin avotila on muodoltaan selkeä ja tehokas. Styrpuurin laidalla on näppärä avotelinen leputtimelle. Kolmen turkkiluukon alta löytyy runsaasti säilytystilaa. Varsinkin keskimmäiseen pääruumaan mahtuu kookkaitakin tavaroita. Ison luukun avaamisessa auttaa kaasujousi, mutta sormet ovat silti kovilla luukkuja avatessa, sillä tarttumapaikka on ahdas. Paapurin laitaan on upotettu verkkolokero vaikkapa köysille. Sivukansille johtavien askelmien alla on styrpurissa pitkä, sivukannen alle jatkuva vapalokero ja paapurissa kannellinen säilytystila, jonka voi varustaa kannenpesujärjestelmä. Avotilan molemmissa peräkulmissa on portilla varustetut kulkuväylät uimatasoilla. Uimatasot ovat samalla korkeudella avotilan kanssa ja varustettu törmäysraidoilla. Porttien välissä oleva peräpeili on viety mahdollisimman lähelle moottoria, jotta avotilasta on saatu mahdollisimman suuri. Kun moottori on tarpeen kiipata ylös vedestä, tulee peräpeili kaataa ensin eteen, jotta moottori mahtuu taittumaan. Peräpeiliin on integroitu esiin taitettava penkki, jollaisen saa lisävarusteena myös laitojen säilytystilojen tilalla. Kookkaan ja toimivan avotilan vastapainoksi Askelandinilla on tarjota myös varsin käyttökelpoiset sisätilat, jotka riittävät pariskunnan tai pienen perheen retkikäyttöönkin. Ohjaamosta on kookkaiden ikkunapintojen ansiosta hyvä näkyvyys ulos. Avattava liukukattoluukku ja sivulasit kuuluvat vakiovarusteisiin. Kohtuullisen luontava ajoasento löytyy sekä seisten että istuen. Paapurin laidan etumaisen sohvan selkänojan voi asettaa penkin kumpaan reunaan tahansa. Näin käytössä on joko katse menosuuntaan istuttava apukuskin paikka tai osana dinettiä oleva seurustelutila. Pöytälevyn ja täytepatjan avulla dinetistä saa muodostettua lisävuoteen. Pentteri- ja retkeilyvarustus on Askelandenissa jo vakiona. Jääkaappi löytyy paapurin takasohvan alta ja loput pentterivarusteet styrpurin sohvan alta, jonka ansiosta Askelandenin hytistä löytyy tiukasti sovittajan istumapaikat jopa 7. Retkevenemäisyyttä lisää se, että Askelanden on jakanut C75 sisätilat selkeästi kahteen hyttiin, joiden välissä on ovi. Se tuo reilusti lisää yksityisyyttä yöpimiseen tai WC:n käyttöön. Keulakajutta on isojen ikkunoiden ansiosta valoisa ja päällisin puolin huolellisesti verhoiltu ja viimeistelty. Kajutan styrpurin takanurkassa on vakiovarusteeseen kuuluva vesi-WC ja pesuallas. Tilojen puolesta Askelandien tarjoaa varsin vahva ja monikäyttöisen miksauksen ulko- ja sisätilojen kesken. Myös veneessä liikkuminen on tehty suhteellisen vaivattomaksi yhtä pullonkaulaa lukuun ottamatta. Ulkonäöllisesti kokonaisuutta keventävä katon lippa hankaloittaa muuten helpokulkuisille ja tehokkaasti karhennetulle kansille nousua. Tue koko Askelandien koeajoraportti Venemestarin numerosta 3/2015.